till I draw. I cannot wait till I blow. No Sane, vois taas tehdä tämmönen old school intro. Mihin ollaan menossa? Tampereelle. Mennään Delfinaarioon skuuttaa. Eiku mikä se on? Delfinaario. Joo. Ihan just ollaan lähes. Kello on 9.42. Lauantai-aamu. Meidän piti kaikkia tulla tänne 9.30, eli ollaan melkein aikataulussa. Tai itse asiassa me ollaan etuajassa, koska sinne ajaa 2 tuntia. Tai alle, tai vähemmän, niin, tai enemmän. Jotain 2 tunnin luokkaa. No varmaan pörssitään 3 tuntia, koska melkein sitä aina vitu kauan, kun me käydään kaupassa. Nopea kauppa. Mut meillä on hyvin aikaa, koska meidän pitää olla siellä noin 12. Ja tapahtuma alkaa vasta 2. Niin. Eli nähdään Tampereen. Mihin me ollaan tultu? Super Park Tampere. Saa nähdä millainen parkki. Mä oon nähnyt pari kuvaa, pari videoa tuolta parkista. Mä en oikeesti tiedä paljon, että minkälainen se on. Kohta nähdään. Käydään bäkkärillä, heitetään kamat, chillataan paska. No sitäkin me voidaan tehdä tuolla trampoilla. Pitkä vaan. Siis onks toi trampoliini toi? Onks toihan hatraatari? Siinä on kunnon verkot, ettei vaan kuole. Se parkki on vissiin tuolla jossain niinku alla. Niin. Ainakin mitä Jolla seli. Papa Zanny in the face, bitch. Baby got toe in the grow. Told little bitch go glow. Glow. Told little bitch go glow. Glow. Tässä on lasi. Mä en tiedä näkeekö meitä. Niitä ei kuulemma pitäis nähdä. Mutta jos se tulee tarpeeksi lähelle, kyllä näkee. Niin me ollaan nyt täällä bäkkärillä. Tää on vähän härö. Niinku, tää on tämmönen konferenssisali. Sit chiikatkaa mitä täällä on. Siellä on hyvyksiä. Gang. Tuolla on ihan Dumbledore-paita päällä. Kato niin jo, siinä on Dumbledore-paita. Okei, paskaa. Se ei nyt ymmärtänyt mitä tarvitsee. Kato, kassu tää, kassu. Kato tää. Sorry boys. Ei ne toimi. Jäi jumiin, Moose rikko se. Pidä pohjas. Mene tonne päin. Oli toi porras. Kattokaa. Meillä on sama juttu kuin viime kerralla. Täällä on tämmönen boardi. Mikä sitä kutsutaan? Boardi. Fronttiboardi, backboardi, lipari, mitä vaan. Vähän privampaa, ei kato. Suljetaan. Hello darkness my old friend. Hei, tossa meidän katsot, että meillä on livatulainen. Joo. Siinä on. Ja siis mä en tosiaan tiedä mitkä meidän gameplanit on tänään. Luultavasti samalla kuin viimeksi. Ekaks meillä on demo, me ajetaan puoli tuntia. Sitten sen jälkeen on best trick, missä muut saa ajaa. Ja niinku me tuomaroidaan, sit voittajat saa palkintoja. Ja tää sama homma tulee olemaan jokaisessa näissä mestassa. Eli tulkaa mestoille, aina saa osallistua ilmoitteeksi. Ja kannattaa osallistua, te ette voi häviä mitään. Ja nyt me chillataan hetki, tehdään joku gameplani. Ja sit mennään ottaa teille klippejä, oit? Tervetuloa Särkänniemeen. Have fun. No niin. Tervetuloa taas koko yleisö. Tosiaan tähän laitettiin tervetuloa Superpark Särkänniemeen. Have fun. Tosiaan käydään nopeasti prinsiipit läpi tästä. Noin. Tosiaan päivän teema on FSX Super Park ja tosiaan Tampere. Tosiaan nyt on aika pieni tää parkki. Mä piirrän tähän tän pohjapiirustuksen tuttuun tyyliin. Tässä on tää pienempi puoli. Siinä on yksi flättireili tossa noin, ei mitään muuta. Täällä on semmonen erittäin pieni kaari, tuolla on pieni ditsi. Sitten se menee tänne näin. Ja täällä on tämmönen puuli. Ja tässä näin letke. Ja tässä on kuulemma sellainen älytön flyout kohta. Tohon noin. Siihen ländetään kaikki temput tohon flyouteen. Tosiaan Finscooterin demo, laitetaan tohon demo. Niin se alkaa nyt tästä seuraavaksi. Tosiaan jaetaan tää osio 2 osaan, se on helpompi kun pistetään tosta poikki. On tää puoli ja tää puoli. Aloitan tällä puolella. Tosiaan, tässä on tää flättireili, se menee siihen niin. Tosiaan kasvu aloittaa, se tulee tohon railride, vetää vippibaarsi. No. Sitten tulee Niko tulee tosta noin, vetää päkkififtari, tuplahiili ulos, noin. Sitten tulee Jani tulee tohon noin, se vetää fronttififtari ja tuplabaarsi Pois. Tosiaan. Sitten tulee Sane, Supsanelle temppu. Mikä Sane tulee joo, se vetää tohon noin, fronttiboardi. Vippibaarsi pois, noin. Kyllä.
Yes. Siinä on tää pieni puoli aika. Mulla tussi kuivuu, suu kuivuu, nenä kuivuu, kaikki kuivuu. Vaihtaa punainen. No nyt on hyvä. No. Yes. Siinä. Tää siirtyy tonne isommalle puolelle. Pitäkää tarkkana, huolehtikaa siitä, että nämä temput tosiaan näette siinä videolla. Jos ei ne näy, niin voitte laittaa kommenttia tonne alas, että miksi niitä temppuja ei tullut. Ja me käydään seuraavassa palaverissa, että miksi niitä ei tullut. Mutta tosiaan, kun alkulämmöt on vedetty tälle, siirrytään tänne isommalle puolelle. Tähän se puoli. Kyllä. Tässä on letke. Tässä on letke. Tähän näin letkeen tulee poikaa. Tulee kaikki se. Kyllä se on siinä. Sitten Niko tulee tänne. Sehän on tätä puulia puoli tuntia ympäri. Kukaan muu ei sitä mitään. Se vaan pyörii tässä näin. Se on siinä. Ja sitten se tulee tästä näin ja vetää scooter-flipin tohon noin flyoutiin. Kyllä. Se on siinä. Ja tästä muodostuu tosiaan tää kokonaisuus. Onks yleisesti mitään kysyttävää? Onks tänään ruokailu? On. Ruokailu on sit tosiaan kun me demo best trick. Niin sit tohon ruokaa. Se on tossa sen jälkeen vikaksi. Mut joo, ei kai näillä eväillä lähdetään tonne vaan ja laitan tähän niinku kirjoitan loppu hyvä meininki. Joo. Ois yks kysymys? Joo. Kuka noi temput kuvaa? Kuka kuvaa temput? Se on hyvä kysymys, onko meillä kuva. Ei kysytään joku tamperelainen. Okei. Joo. Kiitos. Kes. Entäs se Mikko kanssa kamera? Kuka on Sane? I am the one. Sulla heilu se koko pöytä. Noniin. I'm the one. Tykittää. I am the one. Muistakaa nesteytys, kun täällä saa. The one. Kassu, milloin se Bottle video tulee? En mä tiedä tuleeko. Milloin se road trip video tulee? Kassu, milloin tulee uusi Instagram-video? Vittu koht saat tykkää. Ok. Kokeillaan Jani ottaa. Mitään. Kassu ei osaa mitään. Sipping on drinks till I blow. I cannot wait till I blow. Baby got told me to grow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Sipping on drinks till I blow. I cannot wait till I blow. Baby got told me to grow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. I'm still out here grinding like I'm gritting on my teeth. I'm still out here shining like there's diamonds in my teeth. Yeah, I still fuck your bitch right on the sofa where you sleep. Yeah, we don't discuss business. I just hit it, then I leave like, oh yeah. Watch how I'm blowing up like all the numbers on chicks. Like yeah, I got a penthouse that's up in the city. We taking the vape and I step side. Yeah, I got a lot on my plate. I can't be thinking about what is next. Yeah, why would I ever be better? I'm just doing better. I don't have regrets. Yeah, sipping on gin till I draw. I cannot wait till I blow. Baby got told me to grow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Sipping on gin till I draw. I cannot wait till I blow. Baby got told me to grow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Glow, glow. Told little bitch to go glow. Feel like Megatron, yeah. Still so stuck in my ways. They wanna hit on the kid. I got some paper to chase. I don't waste time on a bitch. Onko pojat lämminäytä tarpeeksi? Siirrytäänkö tuonne toiselle puolelle? Okei, Niko haluaa tehdä yhden videon. Yes.
I live lavish. I live lavish. I live lavish. I live lavish. Hey, hey. I live lavish. I live lavish. I live lavish. I live lavish. Hey. I live lavish. I live lavish. Caught her lip, finna pull up with a bad bitch. She's so attractive. I don't fuck with ratchets. Smoking dope. Watch me blow away the ashes though. Gotta be careful, can't get nothing on my fabric. Oh, that's your bitch. I can't tell by how she acting. Niggas beefing over pussy, you can have it, you can have it. Come round here, my cousin Buku, get the clapping. I act bougie to you niggas, I'm too lavish, I'm too lavish. My bitch bougie wearing Gucci like an actress. I was out, you was updating your status. You selling tens and you talking about you trapping. I live lavish, Gucci on my waist. My bitch the baddest, got my hands round her waist. Expensive fabric, smoking blunts to the face. You niggas acting, get the fuck up out my face. I live lavish, Gucci on my waist. My bitch the baddest, got my hands around her waist. Expensive fabric, smoking blunts to the face. You niggas acting, get the fuck up out my face. Mutta onneksi teette päätti teidän teetutella huikeen. Otanko kättelyssä? Pakko nostaa hakkuun niinku Tappanen junnuille. Puhuu älyttömän tyyppäin. Ja Kassu, sun mielestä tämän päivän paras Vestrikin tekijä. Käy hakee. Ei voi valita yhteen, kun sulla on siinä, kun täytyy. Okei, Niko haluaa kieltä temppu. Oletko nimen temppu? Täältäkin tuli vaikka kuinka monta. Ei voi oikein nimeä. Tuli paljon isoja juttuja sitten Elias. Sitten Santeri. Mun mielestä päivän suorittaja oli paljon kaikkea lähteä ja toukolla tuli kanssa. Saaks Jene hyvä kuva? Poika Rasmus! Sit Soneka ottaa tempaa. Brandon! Yes, hei, kiitos! Iso käsi kaikille voittajille! Feel like a god I am, so stop, gotta get these meals so I don't take rest. I know this shit. Take rest. I know this shit's all in my mind. It's a video game, so no new friends. I've been on my team since early. Switch my lane, can't drift this pen. I still live in the bits I come from. Won't let the limelight gas my head. Yeah. Just blacked out, went to that one place. Had a glitch in my brain. Mua ei tarvitse näkyä. Kiitos kun pääsit tässä paikalle, hyvät yleisöt. Kiitos. Joo, olis niinku nyt se loppuanalyysin aika, eli tosiaan siinä oli äsken Finscooterin demo ja Best Trick. Siinä oli demo ja Best Trick. Lähdetään tuttuun tyyliin, viime kerrassa käytiin positiivisia ja negatiivisia asioita, eli niinku pros ja cons. Tälle tulee plussat ja täällä miinukset. Aloitetaan miinuksista tällä kertaa. Aika pieni parkki, pieni parkki on, mutta se nyt on parkki. Kassu paskat temput. Joo, kassu paskalla, joo. Kassu paska. Paskat kajarit. Joo, kajarit. Isomiin. Toi oli aikamoinen. Yeah.
Onks mitään muuta, tuleeks mitään muuta mieleen, mitä se on? Pieni parkki, kasvu, paskaa, kajarit. Siinä oli hyvä siirtyä tänne plussapuolelle. Hyvin oli porukkaa. Hemmi ei ollut paikalla, se on miinus. Joo, Heba 16. Hyvä porukkaa. Joo, miinukseen hyvä Heba. Heba 16 poissa. Joo, kuumetta. Kuume ja laitetaan lainaus. Hyvä porukka oli plussapuolella. Plussa laitetaan vielä noi superjunnut. Ne oli ihan hirveä kovia. Joo, sika hyviä. Superjunnut. Mikä oliko Erkku vai eikö? Topias ja Agu. Positiivisia juttuja vielä totta kai. Sokkaruoka! Joo, burgerit, joo. Nyt kun tosiaan lähdetään tästä katsomaan, että lasketaan plussat ja miinukset yhteen, tehdään se johtopäätös, päästään tuohon. Tume jäi ulos täältä noin. Tume jäi sinne, se joo. Se ei kuulu. Nää yhteen. Niin lopputulos laitetaan tänne niin, että niinku analyysi on 5/5. Mä osan suosittelee. Niko! Sä riautit teidän kautta. Vielä vittu sun! Mitä helvettiä, saatana! Kiitti mua, se miinuksia tää, Mitään ei sattunut viime kerralla, kun Nike ei ollut. Heti kun Nike on. Jos taisi saanut tästä näin, mä ihmettelin kun vittu oli pimeät. Oi saa. Kuka mestan limussa? Limussa. Kuka mestan limussa? Oi saa. Kato. Sniper Gang! Kassu! Miks sulla jopa striptease? Niin sä olit playboy. Transformoidu swagiksi. Gang. No migraine, I'm really self-taught, that's insane. And I've never been afraid like always. My head's pitch black, walking the hallways. I'm speeding, now I've got no brakes, no way I can bury this one take. Not many like me about nowadays. Deep breath then I down my jack. Ease the pain with the scars on my back. For the win. Mitä me syödään? Chicken wings. 18. Onko täällä ranoja? Aattele, me saadaan näin monta chicken wingsia. Tänään. Tin. 18. Mistä pitää painaa? I'ma vacate, I'ma unpack. 4 missed calls, I ain't calling you back. Fuck your texts and your so-called facts. Had one chance. Ei näin ikinä. Shoutout Robsonille safkasta. Gang 800 000 nuggettia. Miten oli? Wingset, chicken wingset 1000 tulee. Onks ne onnellisen kanan koipia vai siipi? Surullinen kana. Ootko kuva kun Niko ryhystää? Ryyppää Niko. Ai niin, oot sä muuten toipunut sun darrasta? Haluatko video? Nyt on sun aika antaa shoutoutit, kenelle vaan. Takaisjournalistossa Telisuola-6. Menkää follaan. Tänne oli, kiitos. Älä ainakaan. Tuossa on ne 18 hoppisiivet ja sinne on noin aurajuustodipit ja sitten oli se valkosipulidippi. Joo. Mulla oli valkosipulidippi. Hei, pystyks mä nyt pyytää vielä valkosipulidippiä? Onko se liian myöhäistä? Oh my god. Finesse. Monta siinä on? Miks sä viet mun safka? Vittu kun mä otin pian, et kato näet, tässä on 3 ranskalaista tyypit. Nyt on 3 vähemmän. Nää kuolee nälkä. Mä en tiedä mihin Moosi meidät on tuonut. Tän nimi on Super Bowl, kun toi on Super Bowl. Nyt me ollaan Super Jenkkifudikset. Mä voin kertoa säännöt. Eli tässä on 4 palloa, jokaisella on 4 heittoa. Sä voit heittää 10, 20 tai 30 pistettä, jokaisella on 4 palloa. Niko, halus aloittaa? Ei, mä aloitan. Ei, Moose aloittaa. Se on mestari kanssa. Moose aloittaa. Pisteet. Ei! Naura vittu. Musta tuntuu, että mä en saa yhtäkään. Moose, tiedätkö mitä?
Noin säännöt on silleen, että sulla on minuutti aikaa, saa heittää niin monta. Okei, me ei pelata silleen. Me pelataan Moosen sääntöjä. Nikon vuoro. 3, 2, 1. Vittu, sulla on paska heittotyyli. Sä heität ku pikku ämmä. Okei, vielä. Niiko. Mä otan Nikon heittotyylistä. I splash in the bitch with the water. Vikala. Okei, mä saan 30, Niko saa 20, Moos saa 60. Katsotaan voittaako Sane. Joo, menee 30. Tai sitten ei. Paskas. Ananaksen vuoro. Hei Pineapple, tuu käymään. Meitä on vanha jenkkifudari, kyllä mä tatsin. Ai niin sä oot oikeesti? Vittu on häiritsevä toi musiikki, mikä kuuluu täällä. Chilli, sukkana. Tiedätkö se mokaa yhdenkin, niin nyt ei enää voi päästä tasariin. 30 jos vetää. Winner! Chicken dinner, onneksi olkoon. Chicken dinner. Oli muuten hyvä chicken dinner. Oli hyvä dinner. Kiitos. Jani on pelannut jenkkifudista, mä oon voi. Ei janke. Sane oli mun kaikkien ennakkosuosikki. Kiitti Moose tästä hyvästä experiencestä. Eikö tää ihan vitun pitkä? Se nyt muistuu. Katso, mitä sä yritit? Kuvattaa. Hän ei osaa, kato. Miten se ei myy? Vaihdetaan spottiin, nähdään seuraavalla spotilla. Another one! Till I draw. I cannot wait. Gang. Olkaa, haluttiinko se nähdä muu vai? Gang shit. Slaughter gang shit. Ei, jätti hängää! Kato tää. That's my girl. Aina ei voi voittaa. Hei, otetaan uusi. Another one. Silleen Eiffeltorni näkyy. Vaikka käytiin Pariisissa. Näyttää ihan monesilta. Say you got them guns, but I've never seen you bang. Nähdään. Kiitti, että sä kuvasit muuten kaikki klipit. Otais se veikkeippäin? Tuli. Taas 4 palloa, 4 lyöttiin ja katsotaan kuka saa eniten. Tää näyttää mihin pitää niinku vetää. Siihen tulee tommonen valo. Ohi. Ei oo vielä yksikään mennyt, 2 jäljellä. Ei mennyt edes siihen. Ei voi olla 0/0. Ihan liian kova. Väärään reikään. Tää pitäis olla helppo. Vielä on 1. Ai Niko luovutti. Mä voin avustaa, kato tää menee. Meillä on kannustusjoukot aina mukana. Jani näyttää ihan kaktukselta joltain. Miten menee nää omat? Ei kyllä hyvin mene. Sanen vuoro, 1 on mennyt ohi jo. Ei riittänyt vauhia. Eka mikä meni sisään. It's my time. No ne kassu.
Ei mene hyvin Moosella. Melkein Nikon naamaa. Me oltiin vähän parempaa reaktiota. Niko vetää hänkkiä täällä. Oh, se... Oh. What? Niko veti tää koko hänkä. Sippin on gin till I draw. Vittu tuolla tapettas jengi. Oi vittu mun pää, hei kamerasta enää mitään. Menkää sinne reikään. Get into the hole! Kasvaa lennu näistä. Tää on oi vittu! Oi mun selkä! Oho. Vähän löys. 7 hukkia. Mikä pallo? Mikä pallo? Ai oi! Loppupallo. Maksimi on siis 2000. Paljon sä sait? 6. Ai. Se veti 5 hunti heti ekaks. Tosta tulee miinus 500. Miltä tulostaulukko näyttää? Siellä on kärjessä Kassu Paleen, Niko Kylmälä, 1000 pointsia. Nyt olisi vielä chance ja tuolla Santerin Suonperällä käydä heittää pisteet ja voittaa tää peli. Tää on tää, mikä tää on? Dongi. No niin, näytä. Helpot 400 pistettä. Saane lupas 4 hunttia. Hyvin alkoi, sano se. Kato, se on 400 tulos. Oot sä tulevaisuudesta? Ei, mä oon vaan niin hyvä. Oot sä joku tule? First tee. Sorry. Put your hands in the air like you really don't care. Ei se ole liian liian! Pipelistä kiinni. Pipelistä jäi kiinni. Kassu on tarpeeksi laaja. Niko ei mau. Niin kassu menee helposti. Kassu menee ihan helposti. Niko, vatsa sisään. Älä hengitä. Nyt jo. Alas pelistä, alaspäin. Lähetään nyt himme. Turhaa seuraajii, turhaa seuraajii. Eli jos joskus näet. Murhaa seuraajii, turhaa seuraajii. Eli jos joskus näette, että Mandemin IGs tulee live-lähetys, niin kannattaa katsoa, Kannattaa ja murhaa ne seuraa. koska meillä on varmaan maailman parhaat livet. Live freestyle ja kaikkea. Kyllä. Me ollaan nyt Vantaalla, Korsosme... Joo. Vittu mä osaan puhua enää. Mä oon vitu väsynyt. Me ollaan kaikki väsyneet. Kassu freestyles varmaan 2 tuntia putkeen. Tulkaa liveen aina tsiikailemaan ja sitten näette, että me ollaan livessä. Joo, kannattaa tulla kattoo. Niin, eli me dropattiin nyt Niko tänne Korsoon, se menee himaan. Käytiin tiputtaa Niko tuolla kadun kulmassa. Annettiin tykkiin Jätettiin Nikolle. tuonne Vantaalle. Venä, mun on pakko katsoa, että joo se kuva vielä. Ja siis me ollaan väsyneet, koska me ollaan oltu yli 12 tuntia niinku liikkeellä. Tai niinku 10. Please up. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one.